Kiitoksia puheenjohtaja, arvoisa komissaari. Kiitokset raportoijalle hyvästä työstä. Arktinen alue on poikkeuksellisen herkkä ja arvokas. Siellä kohtavat suurvaltojen taloudelliset ja turvallisuusintressit ja myös ilmastonmuutoksen äärimmäiset vaikutukset. Geopolitiikan merkitys on ollut kasvussa ja tarvitsemmekin EU:lta aktiivista ja rakentavaa otetta, joka vahvistaa alueen valtioiden rauhanomaista yhteistyötä. Brysselistä on nähtävä Euroopan pohjoisimpaan kolkkaan asti ja ymmärrettävä arktisen haasteet ja mahdollisuudet. EU:lla on valta ja vastuu edistää alueen kestävää laaja-alaista kehitystä. Pohjoisten harvaan asuttujen alueiden erityisrahoitus on ollut erityisen tuloksellista ja sitä on nyt lisättävä. Komissiolla on nyt mahdollisuus ottaa arktisessa tiedonannossaan parlamentin vahva ja tasapainoinen mietintö huomioon ja vahvistaa otetta arktisessa myös käytännössä. Nyt tarvitaan kattavia kansainvälisiä sopimusjärjestelyjä, joiden synnyssä EU:n on nyt syytä olla aktiivinen ja aloitteellinen osapuoli. Kiitoksia.